No se on Lindberg täältä myynnistä, terve. Joo, kuule nyt on käynyt niin, että gonokokki on saanut tukevan niskalenkin miehestä kovasta vastustuksesta huolimatta. Joo. Mä oon tänään ihan täällä kotikonttorilla. Hissun, kissun, vaapula, haluaa soittaa. Joo, kyllä se sit sopii, mutta mä kyllä tässä skannaan tätä meidän potentiaalia ja speksaan räppiä nextille levelille eteen. Konfakoolin. Joo, kyllä täällä ollaan ihan täydessä valmiudessa. Joo, okei, moi. Konfako. Eiks näille mikään riitä? Minkä takia henkilöstö ei saa olla rauhassa?